Terve. Juomatestissä täällä on Rime Energy Drink Original Flavori. Jahas. Että Energy Drinkiäkin nämä Rime tehny. Tämä ei onneksi ole hirmu pahalta tuoksahda, mutta makua se ratkaisee. No ei tämä kyllä herkullista ole. Joo, ei. Arvosanaksi tällä nyt, no en minä voi antaako, 0.5/5. En ostaisi toiste. Noin, mukavat päivät. Se on moro.